Kronos.org on hyvin laaja karttapalvelun ja Wikipedian yhdistelmä. Soveltuu hyvin sekä historian että uskonnon opetukseen. Kartta on dynaaminen, eli toimii Google Mapsin tavoin. Alareunasta löydät aikajanan ja napsauttamalla pääset haluamasi vuosilukuun. Halutessa voit zoomata tätä aikajanaa. Täältä löydät Marker Area ja Marker näyttää lisätietoja kaupungeista, ihmisistä, sodista Wikipedian kautta. Oletuksena kaikki näytetään englanniksi. Jos haluat katsoa muita kieliä, valitse Wikipedia-sivu ja hae oma kieli täältä. Värimerkintöjä voit muutella, eli jos et halua rajojen mukaan, voit valita kulttuurin, uskonnon tai asukastiheyden mukaan. Täältä löytyy lisäksi paljon tilastoa eri muodoissa. Täältä löydät kuvia, jotka liittyvät tähän valittuun vuosilukuun. Kaikki tieto perustuu Wikipediaan ja itse sivustoa ylläpitää yksityishenkilö.